No niin, moro. Me ollaan täällä Kaireellä, mä oon Jomse ja ruvetaan kaivelemaan kultaa tuolta. Repästähän pumppu käyntiin ja ruvetaan touhuamaan. Hei! Olimme jo melko pitkän aikaa tässä kaiveli ja kohtuu syvälle alettiin olla. Tästä jo näkee, kun Villelle oli vähän haasteita yltää tuohon rännilleen nostaa soraa. Mutta kulta valitettavasti vaan painuu aina alaspäin, niin ei siinä oikein muuta voi. Huomattiin tässä, että tuota on ollut tuo jarrumatka koko ajan paikallaan ja nythän meillä on puolet tehottomampi pumppu jotakuinkin. Ei se tarvitse, antaa hylkiä taivilla teholla ja tavoita mitä tapahtuu. No niin, nyt on ihan valtava hippu. Viimeisessä rihlassa näkyy tuolla kimaltelee. Tai sitten ei. Auringonvalo. Tekee hauskaa tepposia. Auringon aiheuttamasta kultakuumeesta huolimatta jatkoimme kaivelutuvan rohkeasti alaspäin. Tässä saa vähän käsitystä kuinka syvällä tämä monttu on verrattuna tähän ränniin meinaa. Tässä on kaulan tasolla tämä mihin nostetaan. Vesi on tuon verran matalemman. Kyllä siinä nostoa on. Reilusti. Aksot on maa. No niin. Onko me kuitenkin tällä lailla kaivettu? Tuolta niinku saviköntsää tulee koko ajan, mutta ja kallio pitäisi olla jossakin tässä ulottuvilla, mutta ei vaan näe. Rankkaa hommaa. Huomaatteko mitään? En minä ainakaan. Siinä sitten päivä eteni ja pidettiin ruokatuntia. Mulla oli vähän semmoista erikoisempaa asiaa kiikkua tunturin päälle. Siinä nimittäin oli minun tulevan jälkikasvun tai esikoisen ultraääni ja minä osallistuin siihen etänä tälleen tunturin päältä. No, mutta ei siitä sen enempää. Meillä oli tosiaan tulossa vielä vähän lisää vahvistuksia ja kaivua pääsisi jatkumaan sitten taas jälleen 3 hengen voimin. No niin, jatketaan hommia. Meillä tuli tämmönen vahvistusmies. Naruskalta tuttu Sepikin on nyt täällä mukana. Ville on paikalla tietysti ja tuossa pieni ruokatunti pidettiin. Ei mitään, raapastaa kone käyntiin ja ruvetaan hommiin. Kaivuit jatkuikin siinä sitten päivän mittaan pitkän matkaa vielä ja kyllä siinä monttu aika kivasti syvenikin. No niin, sen näköinen kraateri on tässä tällä hetkellä menossa. Kurkataanpa mitä tuolla näkyy, onko sillä monta kiloa? On sillä rautaa ainakin. Tästä matosta ei kyllä näe. Eiköhän sillä jotakin kuitenkin ole. Niin, ja ruvettiin tosiaan pesemään tätä mattoa nyt tästä pois, kun niin saahan tämä monttu päätöksen. Katsotaan mitä tässä on. No niin, päivän saalis olisi sitten tämän näköinen. Ei kun anteeksi. Noin. Tuon näköinen kasa. Yksi tuli pitkulahippu siellä on, mutta on kyllä melkoinen kasa hengettömiä. Työmäärän nähen taas kyllä tosin voi miettiä taas homman järkevyyttä, mutta ihan kivahan tuota on löytää kyllä, kun sitä kuitenkin tulee.
Semmonen setti oli se. Oisko tuossa joku parista milligrammaa taas? Kaivuut jatkuivatkin seuraavana päivänä ja komea sää jatkui edelleen. Siinä oli hyvä tilaisuus tullut hieman hoitaa pyykkiasioitakin samalla. Tässä on minun pyykkiä ja tänään mennään tuonne ojan varteen. No ei pyykkäämään, mutta mennään kaivaa kultaa sinne. Ja siellä on rengit toki jo pistänyt koneet käyntiin. Hiekkaa mättävät. Ja me kävin tuossa vielä vähän asioita hoitamassa tuolla puhelimella. Mut joo, tosi kuuma päivä. Katsotaan mitä saa aikaa. Kyllä mennään tarkoitan pyykkikin hoidan tässä, mutta ehkä se ei ole niin mielenkiintoista, että kuvaisin sen. Mut joo, ei mitään. Ruvetaanhan touhuaamaan. Kokonaisuudessahan tämä monttu alkoi olla jo melko iso, että sinänsä oltiin saatu paljon maata siirrettyä jo. Ongelma tietysti oli, että tämä syvyys alkoi olla jo aika merkittävä. Ruvetaan pistämään hengitystä vähäksi aikaa ja pois. Ruokatuntia painaa päälle. Katsotaan mitä täällä olisi. Kyllä siihen aika hyvä, kun tuolta vähän kallion palaa alkoi pohjilta tulemaan onneksi. On se kyllä mystinen, kun ei vaan näe. Mutta niin, katsotaan, olisiko täällä jotakin näkyvää. Näkyykö mitään? Punaista rautaa näkyy. Ei ainakaan silmin nähtävää kysytään. Odotellessa pyykkien kuivumista sinne ruokatunnilla, meillä siinä porukalla tuli yhtäkkiä sellainen pieni idea, että miten me saadaan vähän ehkä monttua syvennettyä. No niin, muutetaan vähän silleen suunnitelmaa, että koitetaan uppopumpulla nyt kairata syvemmälle. Tuossa Sepi tekee vähän patua, että laitetaan uppopumppu tuonne jonnekin, joka sitten ruutaa veen tuonne ja lähdetään tuosta nakertamaan tuonne veen alle. Ja Ville tuolla vaihtaa letkua nyt uppopumppuun. Siinä on semmonen pieni tynkä vaan, niin vaihdetaan vähän pitemmästä se. Ja toivon mukaan tällä nyt päästäisiin. Meillä ei ole kauhean kauaa mahdollista käyttää sitä, nimittäin siinä loppuu dieseli aika pian. Niin uppopumppuhomma näyttäisi toimimaan, alkaa montupohja kuivahtamaan, päästään pikkusen syvemmälle. Mutta jos vanhat merkit pitää paikkaansa, niin se menee kohta tukkoon uppopumppuun ja sitten alkaa se saatanallinen taistelu taas. Kyllä vaan vanhat merkit piti paikkaansa. Niinhän se rupesi temppuilemaan just niin kuin joka kerta aikaisemmin. Mutta kattokaapa tätä, me käyn ympäri, niin näin syvällä kaivetaan. Siitä mallia siitä. On kyllä syvää tämä kuuppa. Tästä pääsee rännin alta tälleen. Hoblaa ollaan toisella puolella. Ja me on 175. Joo, saa laittaa takas. Johan se onkin päivä tänne. Kyllä me helvetin hyvä raateri tuohon tehtiin. Käypäs Sepi tuolla pohjalla otan mittatikuksi sinut tähän videolle. Niin nähdään, ihmisetkin näkee kuinka syvää. Joo, villasukat jalassa 1,7 m. No niin. Eli Sepi on 1,7 m. Me vaikka siihen rännin viereen. Se on siis jos saapas vaan yltä. kilikko ja kilikko. No niin. Melko syvää. Ei tässä nyt suorassa pysty seisomaan. Ei, mutta näkee sit. Melko syvä on kuoppa. Katsotaanpa näkyisikö täällä hirveitä gramman murikoita. Rautaa ainakin on saatanasti. Mitä? Paremmin näkyy. Niin joo. Nyt Sepi seisoo suorassa ja siinä on vielä ehkä 10 senttiä päällä. Sepi onkin niin saatanan pitkä. Niin. Mitäs meillä on täällä? No niin. Se tuo korporosta akku loppu, niin kurkataanpa vähän, että mitä tossa nyt oli, kun me sain vaskattua tuon
Kyllä sille jotain sentään vähän se pikkusen väriä on, mutta tuo syvyyteen nähden olisi kyllä oottanut jo enemmän. Varsinkin kun tuossa oli jo kallion pinnastakin raavittu. Mutta ei siinä mitään. Tää oli tämmönen homma ja lyö homma pakettiin ja muistelikahan painella peukkuja ja tilata kanavan. Yes, moro.